Ekovillan aluemyyntipäällikkö Jari Knuutinen, miksi vanhan rintamamiestalon tai muun vastaavan talon purut kannattaa vaihtaa nykyaikaiseen eristeeseen? No päällimmäisenä tulee mieleen tietysti Ekovillan lämpöarvo, joka on noin 30 kertaa parempi kuin purun. Eli, eli vasta, samalla määrällä 10 senttiä purua vaihdetaan 10 senttiä Ekovillaa, niin sehän on 30 kertaa parempi lämpöarvo. Ja talon hengittävyys pysyy samana, Eli ei tule mitään kosteuden kanssa ongelmia. Plus ekovilla se lisänä vielä laho- ja paloistoaineet, mitä purussa ei ole. Kuinka paksu ekovilla kerros on talon syytä laittaa, että remontista tulee todella hyvää ja lämpöarvo parantuu merkittävästi? No siihen tietysti vaikuttaa moni seikka. Eli onko kyseessä hirsistalo vai vanha rintamiestalo tai joku muu vastaava. Että yhtä, yhtä selitteistä kerrosta ei ole. Mutta lähdetään näin, että jos sulla on vain 10 senttiä purua, niin mielellään siihen lisää sen 5 senttiä vielä. Eli 15 senttiä olisi vähintään ekovilla plus tuulensuojelevy. Mutta on tapauskohtaiset, katsottava kaikki. Ja ilmeisen tärkeä lisäarvo siinä on se hengittävyys. Eli jos, jos lyödään joku sellainen lämpöeristi, joka ei hengitä ollenkaan, vaan tulee umpio, niin sitten tulee ongelmia. Kyllä, se on totta. Se on totta. Eli ekovilla toimii samalla kuin kaikki vanhat eristeet, eli puolueeriste. Eli kosteus pääsee liikkumaan tasaisesti eristeen läpi, että ei varsinaisesti kastepiste ei ollenkaan. Kuinka paljon arvioit, että tämän tyyppisiä remontteja tänä päivänä tehdään? Miten paljon ekovillaa menee kaupaksi? Ilmeisesti hyvin. Joo, kyllä on tehty jo pitkään. Itse aikoinaan tein jo 90-luvulla aloitettiin tehtiin remontteja. Tänä päivänä lisääntyy koko ajan, koska lämmitys on kallista, öljy on kallista, sähkö on kallista ja helpoitu millä saadaan sähköä aikaisemmin on lisälämöölissä. Eli kyllä jatkossa tulee vielä paljon lisää näitä. Kuinka paljon arvioisit, että taloudellista säästöä syntyy tällaisen lämpöeristin remontin ansiosta? Kuinka merkittävä parannus talon lämpöominaisuuksiin tulee tällaisella remontilla? No nekin on tietysti tapauskohtaisesti, joutuu miettimään aina, mutta jos miettii, talon yläpohja on ehkä se, mistä lämpö eniten vuotta. Eli sitä kautta saavutaan, saavutaan tota, nopeiden säästöjä. Eli karkeasti, jos sulla on yläpohjaan on vaikka 200 milliä vanhaa eristettä, lisätään 300 milliä päälle, niin säästöt, säästöt on vuosiluokkaa vuodessa noin 300-400 euroa, karkeasti. Eli puhutaan kaiken kaikkiaan vuosien mittaan merkittävistä summista ja sitten kun seinät vielä tilkitään kunnolla hengittävällä lämpöeristeellä, niin säästö lisääntyy merkittävästi. Kyllä, juuri näin. Ja nimenomaan seinissä vielä hyvin tärkeä on sen tuulen syölevyyn, että se ei, tota, veto ei tule sisälle. Kuinka Ekovilla tehdään? Minkälaista raaka-aineista se koostetaan? Ekovillahan tehdään valikoista sanomahtipaperista. Eli se on ihan puhdasta sanomalehtipaperia, Siellä ei ole kirkasta paperia seassa. Lisätään ja paloistoaineet. Ja sama, sama raaka-aine on sekä puhallettavassa että tässä uudessa takana näkyvässä levyvillassa. Niin, siinä tulee vähän niin kuin jalostetussa muodossa tai merkittävästi jalostetussa muodossa, koska olen monessa vanhassa talossa nähnyt purujen seassa vanhoja sanomalehtiä, mutta niiden lämpöarvo ei taida olla ihan samaa luokkaa. No ei ole, ei, ei tosiaan. Ja tuota, mikä tärkeintä siinä on, se lahon ja paloestoaine seassa. Eli Ekovillahan on tuota, hyvin, hyvin kestää niin tulipalotilanteessa. Tämäkin on tärkeä pointti, eli paloturvallisuus, sekin paranee sahanpuruun verrattuna aika paljon. Kyllä, kyllä, huomattavasti, huomattavasti. Että kyllä niin voi kokeilla, niin ei, ei Et Se on niin massiivipuu, se hiiltyy pinnalta, mutta ei syty palamaan. Joo, entä sitten kun haluat laittaa terveisiä purueristeisissä taloissa asuville, niin, niin mistä kannattaa aloittaa lämpöeristeremontin suunnittelu? No, tietysti miettii vähän, että miten pystyy tekemään lisää Eli jos puhutaan seinistä, niin pystyykö tekemään, eli aina on ulkopuolella Että minkä vielä siellä pystyy kasvattamaan seinän vahvuutta, tuleeko räystäjät vastaan, ja sitä kautta, jos tulee rajoista, että nyt menee kattoremontti, se on aika iso remontti. Että ihan hyvä suunnittelu ottaa ammattimies apuun siihen ja sitä kautta lähtee liikenteeseen. Ja Ekovilla löytyy paikallisia palveluyrittäjä 24 ympäri Suomea rautakauppojen kautta. Saa Ekovilla palveluyrittäjistä tietoa, että sieltä kyllä saa apua. Ekovilla on merkittävällä tavalla varmasti edesauttanut näiden vanhojen talojen peruskorjauksia siinä mielessä juuri, että se eristeenä on samantyyppinen kuin puru, mutta paljon tehokkaampi. Mistä syntyy alun alkaen tämä Ekovilla ajatus ja mistä tämä tuote kehitettiin? Eli Ekovilla on lähtöisin Kanadasta, 20-luvulla tehty sieltä. Suomeen rantautui 70-luvun lopulla tuohon Kuopioon, alkoi ensimmäiset. Selluvillan nimellä tekemään sitä ja Ekovilla, Ekovilla syntyi sitten tuossa kahdeksan luvun aikana, eli kolme eri, eri puolta Suomea yrittäjä tuli nimi Ekoville. Ja nimi sattui osuvasti kohdalle jo silloin, vaikka ei vielä ekologista niin paljon puhuttu, mutta tänä päivänä nimi on kyllä hyvin paljon puhuvassa. Hyvin montaa taloa vaivaa jonkunasteinen kosteus tai jopa homeongelma ongelma ja Tämä ekovilla lienee yksi keino ennaltaehkäistä tai lieventää ainakin niitä. Mistä se johtuu, että ekovillaan käyttävänä pystytään tavallaan torjumaan näitä homeongelmia? No, Eko ekovilla antaa anteeksi, jos, jos sulla sattuu esimerkiksi yläpuolessa kosteusvuoto. Eli jos pääsee vettä tippumaan villan, ekovilla imee sen veden ja luovuttaa pois. Eli ei synny semmoista kosteusongelmaa. Eli sen, kun vielä hengittää, kun lämpötila muuttuu, niin vesi pääsee pois sieltä. Sitten tässä lämpöeristysremontissa on myös sellainen ero tavallaan, että eristetäänkö sisältäpäin vai ulkoapäin. Monet asiantuntijat ovat sanoneet, että vanhan ajan talot kannattaa eristää nimenomaan ulkoapäin. Pitääkö tämä kutinsa? Kyllä, kyllä. Silloin saadaan aina vaivavemmin pitää kielto, eli ei sulla ole mitään välisenä katkoja siellä mihin ei saa eristettä. Kaikki nuoret saadaan eristettä hyvin. Ehdottomasti ulkopuolta saadaan aina parempi lopputulos. Onko sitten vaara, että jos sisäpuolelta eristetään, niin vanhan talon kanssa tulee joku kosteusongelma? Onko, onko tällaista ongelmaa pelättävissä? No se on olemassa se vaara, että sisäpuolella ei voida niin kuin paksua kerrosta eristää. Eli sisäpuolella on karkeasti noin 50 milliä on mitä kannattaa eristää. Et sen paksumpaa oikeastaan ei kannata sisäpuolella eristää. Et se on se kosteustekninen ongelma, tulee kyllä kun remontti aloitetaan, niin täytyykö siitä tehdä vakuutusyhtiölle ilmoitus? Jos oma kotitalon remontti on, silloinhan ei tarvitse. Mutta jos taloyhtiön remontti on, niin silloinhan isännöitsijälle täytyy ilmoittaa. Mutta vakuutusyhtiö ei tarvitse sitä ilmoitusta. Kattaako kotivakuutus normaalit asiat myös remontin aikana? Kyllä kattaa. Että kannattaa vain tarkistaa se vakuutus, että se on ajantasalla, kun remontti alkaa. Että siellä on nämä särkymisvahingot ja muut, jotka korvataan sieltä. Entä jos remontissa sattuu vahinko, vaikkapa vesiputki menee rikki tai jotakin muuta vastaavaa, niin kenen vakuutus korvaa? Jos siellä on vieraat, remontin tekijät firma tekemässä remonttia, niin firman vakuutukset korvaa silloin. Jos siellä vaikka vesiputki rikkoontuu ja vesivahinko tulee. Monella remontintekijällä on myös talkootyöntekijöitä käytössä, eli sukulaiset, ystävät, kaverit, tuttavat tulevat avuksi. Miten heidän vakuutustensa laita? Silloin, jos talkootyöntekijöitä tulee mukaan, niin talkootyöntekijät kannattaa vakuuttaa sitten erikseen. Eli kaikki ne, jotka on vieraita siinä, että ei oman perheenjäseniä, niin talkootyöntekijöiden vakuutuksella vakuutetaan. Entäpä täytyykö remontin teettäjän eli kotitalouden sitten vakuuttaa nämä remontin tekijät muutenkin? Siinäkin se riippuu, että jos firma on tekemässä, niin firma haottaa itse vakuutukset omille työntekijöilleen. Mutta jos ne itse palkkaa siihen, niin silloin tietysti ne täytyy vakuuttaa. Entäpä sitten remontin valmistuttua, jos esimerkiksi putkistot on uusittu, niin täytyykö olla vakuutusyhtiön yhteydessä? Kyllä yleensäkin kannattaa, kun se remontti on viimeistään silloin, kun remontti on valmis, niin olla yhteydessä ja tarkistaa se vakuutusturva kaiken kaikkiaan. Ja ihan muutenkin suositteleisin, että kannattaa määrätyn väliajoin olla yhteydessä vakuutusyhtiö ja käydä se oma vakuutusturva läpi. Ja se on varmasti hyvä tehdä siinä vaiheessa, kun remonttia suunnitellaan jo, eli sitten tietää, että kaikki on varmasti kunnossa, kun, kun hommaa tehdään ja jos joku vahinko sitten sattuu, niin vakuutukset pelaavat. Kyllä, kyllä. Se viimeistään silloin kannattaa todella katsoa. Ja sitten, jos siellä on tullut esimerkiksi asuinneliöitä lisää ja muuta, niin sehän tarvitseekin tarkistaa sinne ja laittaa neliöt oikeiksi.